We are located in Kalajoki, adjacent to excellent land and sea logistics. Only 2 kilometers from nearest port, founded in 2002. We have 22 employees, of which 6 are designers. Tekoa offers comprehensive industrial expertise in design, automation, remote connectivity, electrical systems, metalwork, and laser cutting. Our products are made from stainless steel to ensure longevity and food safety. Fast, flexible, and reliable machining. Technical support and maintenance. Prompt after-sales service addressing urgent customer production line requirements, with critical components readily available for expedited delivery from stock in 24 hours. We specialize in customized packaging lines tailored to the customer's needs. Kyllä siinä niinku 2 henkilötyövuotta vähenee tuossa täällä päässä, jolloin se nostelu pienenee ja sitten pystyy käyttämään muihin tehtäviin henkilökuntaa. Eli sen verran se meille niinku nopeuttaa ja helpottaa tässä. Tuo linjahan ei toppaa lavojen välissä ja näin, niin se kapasiteetti on sillain niinku samassa ajassa pystyy pakkaamaan niinku isomman määrän, kun ei ole ongelmia minkään niinku automaation kanssa. Meillähän on 30 vuoden kokemus alan projektista ja tuotantoa. Tekoa tarjoaa kustannustehokkaat ja toimintavarmat ratkaisut tuotannon tehostamiseen. Kun tarvit luotettava yhteistyökumppani, otahan yhteyttä.